Moikkelis moi! Mä oon Saara Saarainen, puhun Suomesta. Ja tänään mä näytän teille, mitä kaikkea sisältyy Alfaluumiin. Ja kerron vähän siitä, millainen se on ja kaikkea tämmöistä. Mä ostin tän Alfaluumin Jyväskylän suomalaisesta kirjakaupasta. Ja on varma, että näitä löytyy sieltä. Ja muutenkin suomalaisista kirjakaupoista löytyy. Käykää katsomassa ja ostamassa, koska tää on mahdottoman ihana. Ja suosittelen tätä kaikille. Mä oon kerran jo avannut tän, koska mä olin vaan niin innoissani siitä, että mä sain tän. Mutta katsotaan nyt, miltä tää pakkaus näyttää. Tossa lukee, että mitä kaikkea tossa on. Eli yksi Alfaluum, yksi semmoinen kampa, tällai. Yksi metallipäinen Rainbow Loom koukku. 1200 jotakin latex free, en oikein osaa kääntää tota, mutta 1200 kumilinskua ja 48 C-klipsiä ja yksi ohje. Tätä näyttää tosta. Takapäin tossa on kaikkea semmoista selittelyä. Noin, tossa on se hinta, eli 15€. Ja vähän eri kielellä kerrotaan, että mitä tää Alfaluum on? Ehkä. Noin. Sitten kun tää avataan, niin ensimmäisenä vastaan tulee tietenkin ohje. Tää on itse asiassa aika iso. Tossa on kaikenlaisia näitä juttuja, mitä voi tehdä. Kuvioita tonne voi suunnitella itse näitä. Ja toisella puolella on sitten ohje, miten näitä tehdään. Sitten seuraavana vaikka tämä. Ja tämä on se kampa. Tossa lukee tuota Rainbow Loom. Ja yhdestä suunnasta tuon tommonen aika koukkumainen. Ja toisesta suunnasta tuossa vaan tommosia uusia juttuja. Ja sitten tuossa on joku tommonen juttu, että siihen saa laittaa peukkuun. Ehkä peukkuun. Seuraavana ihan normaali metallipäinen koukku. Jossa lukee myös Rainbow Loom. Ja kaikkea jännää. Eli ihan perus metallipäinen koukku. En oikein tiedä, mitä varten tää on täällä, koska ei sitä periaatteessa tarvita mihinkään. Eli tässä on tää itse Alfaluum. Tällä tehdään niitä koruja. Jonkun verran muistuttaa tota Monster Tailia, mutta kyllä eroja löytyy. Ja aika paljonkin. Kumilenskuja. Tällaisia läpinäkyviä. Aika venyviä. Ja 2 pussia C-klipsejä. Koska niitä tarvitaan aika paljon. Ja sitten ihan näitä normaaleja Alfaluum kumilenskuja. Ne on semmosia aika leveitä. Ja eivät veny kovinkaan paljon. Okei, eli tässä tää oli, tää sisältö. Ja haluan vielä näyttää, että tää tekee tällaista kuviota. Aivan mun mielestä aivan mahdottoman ihanaa kuviota. Noin. Joo. Okei, eli tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsit tästä. Jos tykkäsit, niin muista tykätä tästä videosta. Muista myös kommata alas, mitä videoita haluaisit nähdä multa. Tilata mun kanavaa ja seurata mua Instagramissa. Linkki siihen löytyy alhaalta. Heippa! Ja nähdään sitten seuraavassa videossa.